Se naapurin koira, niin niillä on 2 koiraa. Se sekaros on isompi ja sitten pienempi. Molemmat niin ne oli herännyt aamulla siis niin tyttökoira. Vasta uloskoira. Hänkin vaan viimeinen. Kiva juttu. Kuulkaa äiti tulee ja muuttaa. Äiti tulee ja sanoo, että kuulkaas nyt. Jaha. Elmo. Niin. Elmo tänne. Tää ei puhuta, mutta ei tuntunut mitään. Sit No. Joo, niinku rankempaminen ei niinku... Tästä tulee rauhoitusta. Vähän. Ja sit otetaan tänne ja hetkeksi lepoon.